Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Lentostory-videon pariin. Ja tällä videolla mä ajattelin käydä läpi viimeaikaisia lentouutisia, mitä maailmalla on tapahtunut, ja ottaa niihin pikkasen kantaa. Mennään asiaan. Eli ensimmäisenä niin Maikkarin nettisivuilla niin mulla pisti silmään pari tämmöstä ilmailu-uutista, jotka ei hirveän korkealle sillä uutisvirrassa kohonneet, mutta joka tapauksessa niin oli otettu kantaa jonkun matkustajan toimesta, ilmeisestikin lentopelkosen toimesta, että Tukholmasta Helsinkiin lähtöä tekevä lentokone, itse asiassa CRI, mitä mä itse lennän, niin että moottorissa oli tämmöistä epätervettä ääntä ja kolinaa ja kilinää. Ja se pitää paikkaansa moottoreissa, niin suihkumoottoreissa, niin kuuluu tämmöistä kolinaa, tasasta kolinaa silloin, kun moottorit on sammutettu, ja jos lentokentällä tuulee ja se tuuli sopivasti osuu sinne moottoriin ja se alkaa pyörittämään sitten näitä ahtimen siipiä tai niitä ensimmäisiä siipiä, puhaltimen siipiä, ja se lähtee pyörimään se moottorin sisällä oleva ahdin, niin siellä nämä yksittäiset ahtimen siivet, niin ne kolisee. Johtuu siitä, että moottori on näin yksinkertaisesti selitetty, ne on rakennettu silleen, että ne on helposti vaihdettavia, ne ahtimen siivet siinä etuosassa olevat, ne moottorin siivekkeet, että jos tulee esimerkiksi joku lintuosuma tai vastaavaa, että yksi siiveke vääntyy, niin se voidaan sitten vaihtaa. Ja sitä kautta niin ne on pikkasen irrallaan siellä moottorin sisällä, ja sitten kun moottori lähtee pyörimään, niin keskipakoisvoima pakottaa nämä ahtimen siivet sitten oikealle paikalle. Eli kyseessä on täysin normaali ominaisuus nykyaikaisessa suihkuturbiinimoottorissa. Ei aiheuta meille ammattilaisille yhtään mitään, mutta ymmärrän täysin, että se voi aiheuttaa sitten matkustajille pientä ihmetystä ja lentopelkoisille erityisesti, että tuommoista ääntä ei saisi kuulua, mutta nimenomaan pitää kuulua silloin, kun nämä olosuhteet täyttyy, eli se moottori tavallaan niin tyhjillään tuulen voimasta pyörii. Ja sitten oli ollut San Franciscossa tämmöinen hauska juttu, että oli otettu sopivassa kulmassa valokuva, kun kaksi lentokonetta lähestyy vierekkäisiä kiitoteitä, ja sitten kun täältä sivustotaan kuva, niin näyttää, että ne on äärimmäisen lähekkäin. San Franciscossa on lähekkäin kiitotiet ja hyvällä säällä, niin voidaan tehdä tämmöisiä näkölähestymisiä, eli lentäjät näkevät vieressä olevan koneen ja lennonjohto antaa selvityksen, että onko vieressä oleva liikenne näkyvissä. Lentäjä toteaa, että on, me nähdään fyysisesti toinen kone, niin sitten sanotaan, että selvä tämmöiseen visuaalilähestymiseen, eli näkölähestymiseen. Ja silloin voidaan mennä hyvinkin lähellä toisiaan, mutta luonnollisesti tässä lateraalisuunnassa niiden koneiden väli, niin voi olla ihan hyvin esimerkiksi kilometri, 1,5 kilometriä, mutta sitten sopivasta kulmasta pitkällä zoomilla otetulla kameralla, niin se näyttää niin kuin ne olisi aivan kylki kylissä, mutta tosi tilanteessa tämmöistä ei siis tapahdu, vaan siinä on tietty minimiporrastus olemassa joka tapauksessa. Mutta San Franciscossa tämmöistä tapahtuu, ja muillakin lentokentillä, missä on lähellä olevat niin sanotut paralleelikiitotiet, ja ne myöskin on, niiden kynnykset on samalla kohtaa, niin tämmöisiä aika hienoja ja näyttäviä lähestymisiä voi saada otettua kameralle, ja ei tarkoita, että turvallisuus olisi mitenkään vaarantunut. Sama juttu, jos katsotaan alhaalta ylöspäin, että kaksi lentokonetta menee taivaalle, että nyt tulee yhteenosuma, niin alhaalta päin katsottuna niin se voi näyttääkin, että ne osuu toisensa, mutta niiden korkeusporrastus saattaa olla kilometrin, 300 metriä, 1,5 kilometriä, mitä ikinä. Eli todellista törmäysvaaraa ei ole, vaikka alhaalta ylöspäin katsottuna se voi siltä näyttääkin. Mutta sitten vähän tämmöiseen ikävämpään aiheeseen, eli tuossa oli tällä viikolla niin valitettavasti lyhyen ajan sisään toinen ilmailujuopumusepäily Helsinki-Vantaalla, eli toista kertaa niin lentäjä on puhallutettu ja otettu sieltä koneesta sitten poliisin toimesta niin kuin jatkoselvittely, verikokeisia, mitä ikinä tähän kuuluukaan. Äärimmäisen valitettavaa. Mä en tiedä tapauksen taustoista yhtään mitään, enkä oikeastaan välitäkään tietää, koska nämä on sitten niin kuin kyseisten lentoyhtiöiden sisäisiä asioita. Siitä tekee syyttäjä sitten myöhemmin päätöksen, että onko rikoksen tunnusmerkistö täyttynyt ja asetetaanko syyte sitten käräjäoikeuteen jne. Lopupeleissä, mitä mä haluan tästä sanoa, niin tämä on luonnollisesti tuomittavaa. Meillä lentäjillä on nollaraja kaikilla lentokenttätyöntekijöillä, niin laukun käsittelijöillä, lähtöselvityksessä, lennonjohto, lentäjät, kabiini, kaikilla on nollatoleranssi. Ei
alkoholia veressä kuin töihin. Eri firmoilla on eri käytäntöjä sitten niistä tuntirajoista, ja lentäjillä luonnollisesti on tiukat vaatimukset. Yleinen vaatimus on eri lentoyhtiöistä, voi sanoa tämmöisen niin kuin yksinkertaistun version, eli 12 tuntia ennen työvuoden alkuun niin ei saa enää juoda alkoholia, ja luonnollisesti aina pitää olla nollat. Ja nyt on kaksi tämmöistä keissiä ollut, että kollega on sitten jäänyt kiinni, ja tästä voin sanoa niin kuin positiivisena, että järjestelmä toimii, eli siellä kollegat on todennäköisesti huomanneet tämän ja ovat sitten ottaneet yhteyttä sitten kyseisiin viranomaisiin, poliisiin, lennonjohtoon tai vastaavaan, miten se ikinä se prosessi on mennyt. En tiedä, miten näissä yksittäistapauksissa se on mennyt, enkä ota siihen kantaa, mutta äärimmäisen valitettavaa. Ja mua itseä harmittaa todella paljon se, että tämmöisten yksittäisten ihmisten ongelmat on sitten mennyt näin pitkälle, että on tullut töihin juopuneena. Ja se aiheuttaa niin kuin myöskin sen, että koko ala ja koko ammattikunta kärsii siitä ja joutuu tämmöiseen kyseenalaistamisen kohteeksi osittain ja myöskin itse aiheututusti niin sanotusti. Eli nämä kaksi yksittäistä tapausta, mutta siis mä en itse halua kommentoida tätä sen enempää. Mua harmittaa suuresti, että tämmöistä on tapahtunut ja jokainen kollega, niin kuin tässä alalla on, niin on kun ollaan juteltu, niin nämä on tämmöisiä juttuja, mitkä on itsestään selviä kaikille lentäjille, että ei humalassa töihin. Mutta ihmisiä me ollaan kaikki, en tiedä taustoja, mitä siellä on tapahtunut. Todella iso sääli. Kollegalta menee siinä ura, työpaikka, äärimmäisen vaikeaa saada enää töitä. Ei hyvä juttu. Ei hyvä juttu sille yksittäiselle ihmiselle, ei hyvä juttu meille kollegoille, alalle, eikä missään nimessä matkustajille, koska matkustajat nauttii meidän lentäjien ja matkustamon henkilökunnan luottamusta, että me kuljetetaan ihmiset turvallisesti perille paikasta A paikkaan B joka päivä, joka vuorokauden aika ja missä tahansa sääolosuhteessa ja tehdään järkeviä ratkaisuja ja alkoholi ei kuulu tähän yhtälöön. Ja siinä mielessä on hyvin pahoillinen, että tämmöistä on sattunut. Mutta enempää tästä aiheesta en halua kommentoida, vaikka ymmärrän, että tämä on hirveän mielenkiintoista ja haluaisitte kysellä muuta aiheesta lisää, mutta mä en aio kommentoida muiden firmojen, muiden ihmisten tekemisiä ja sattumuksia ja tapahtumia millään tavalla tämän enempää. Ja sitten toinen ikävempi uutinen, eli lento-onnettomuus tapahtui tuolla Indonesiassa Lion Airin lentokoneelle, kohtu uudelle 737 lentokoneelle. Syytä en tiedä. En tiedä siitä aiheesta sen enempää, mitä myöskään tekään, jotka olette lehtiä lukenut tai netistä lukenut. Täysi mysteeri, mitä siinä on tapahtunut. Valistuneita arvauksia voin toki heittää, mutta mun mielestä se ei ole tässä vaiheessa järkevää, koska ei ole oikeasti sellaista dataa, mistä voisi sanoa, että mistä tämä kaikki on johtunut. Joten kaikki tällä hetkellä niin kuin syyn spekuloinnin suhteen on pelkkää arvailua ja menee jopa Kankkulan kaivoon tai aivan hakoteille, joten mä en voi ottaa siihen kommenttia sen enempää, vaikka kyselyjä tuleekin tosi paljon. Äärimmäisen sääli, iso tragedia, paljon ihmisiä menehtyy Indonesiassa. Se mitä voin sanoa, että joskus aikaisemmin on kysytty multa, että onko vanhat koneet vaarallisempia kuin uudet koneet. No, tämä kyseinen koneyksilö oli muutaman kuukauden vanha, suoraan tehtaalta käytännössä tänä vuonna valmistunut lentokone, eli kyllä uusillekin koneille voi sattua, jos on sattuakseen. Lento-onnettomuudet ovat siis edelleen äärimmäisen harvinaisia, mutta jos semmoinen sattuu, niin se voi olla myös uusi kone, johtuen mistä ikinä syystä. Ja yleensä lento-onnettomuus johtuu hyvin useiden syiden ja sattumuksen summasta. Mutta se selviää aikanaan. Valistunut arvaus on, että onnettomuustutkinta kestää noin vuoden, että vuoden päästä tähän aikaan niin varmaan ollaan aiheesta viisaampia. Mutta nyt en halua lähteä spekuloimaan asiasta, mistä en tiedä sen enempää muuta kuin, että tämmöinen on tapahtunut ja konetyyppi, ja että nousun jälkeen se sitten päätyi mereen se kone. Ja viimeinen iloinen ilmailu-uutinen tälle videolle, pakko mainita ja onnitella. Finnair täytti 95 vuotta ensimmäinen päivä marraskuuta 2018. Järjettömän isot onnittelut Finskille, koko Finskin henkilökunnalle, kaikki ihmiset, jotka olette ollut Finskillä töissä 95 vuoden aikana. Minä mukaan luettuna olen ollut vähän aikaa Finnairin maapalveluissa töissä 16 vuotta sitten, joten hieno tarina kaikkinensa
ja Suomen ilmailun ylpeyden aihe, meidän oma sinivalkoinen lentoyhtiö, vaikka en itse siellä olekaan töissä, mutta olen hirveän ylpeä, että tämä kyseinen lentoyhtiö on 95 vuotta hienosti lentänyt pitkin Euroopan ja maailman taivaita. Onneksi olkoon. Mutta siinä oli tämän kertainen lentostori ja vähän lentouutisia. Kiitos kun tsekkasit tämän videon loppuun asti. Palataan taas asiaan. Morjens!